Tervetuloa tämän illan alkuillan After Work Yoga and Movement tunnille. Ja aloitetaan ihan seisten. Tehdään semmoista osittain dynaamista liikettä ja sitten vähän rauhallisempaa liikettä loppua kohden. Eli noustaan ylös, tullaan maton etureunan seisomaan. Ja kun asettaudut sinne maton etureunaan, niin sä voit muutaman kerran tälleen keinutella, hakee asentoa, hengitellä, virittäytyä tulevaan harjoitukseen. Silmät voi olla kiinni, silmät voi olla auki. Tsekkaa sun selkäranka, tsekkaa kyljet, että ne on pitkät. Jalkapohja, nostele vähän varpaita, levittele jalkapohjaa vasten maata. Voit tuoda kämmenet rintakehän päälle, namasti. Rentouta hartiat, pysäytä liike, hengitä nenän kautta syvään sisään. Avaa vähän suuta ja sano. Hengitä nenän kautta sisään. Avaa vähän suuta ja sano. Vielä kolmas kerta. Hengitä nenän kautta sisään. Avaa pikkusen suuta. Uloshengityksen päätteeksi anna käsien laskeutua kylkien vierelle. Nosta kädet ylös kylkiluitten päälle. Nyt hengitä nenän kautta sisään. Ja nenän kautta ulos. Tunne, kuinka kyljet laajenee sivusuuntaisesti sisään. Ja ulos. Vielä kolmas kerta. Uloshengityksen päätteeksi anna käsien laskeutua kylkien vierelle. Nosta kämmenet uudelleen rintakehän päälle. Sisäänhengitys, kädet nousee ylös. Uloshengitys, kädet laskeutuu rintakehän päälle. Toista kahdesti. Sisäänhengitys. Uloshengitys, alas. Sisään. Ulos. Sisäänhengitys, jätä kädet ylös. Uloshengitys, taivuta eteen alas. Voit ottaa polvien takaa, nilkkojen päältä tai asettaa sormen päät maata vasten. Kaikki vaihtoehdot sopii. Sisäänhengitys, avaa rintakehä ylös. Ulos alas, pyöristä selkä. Edelleen voit pitää kädet koko ajan sormen päät maata vasten tai sitten nilkkojen päällä polvien alapuolella. Pyöristys. Vielä kolmas kerta, sisäänhengitys avaa ja uloshengitys pyöristä. Nyt jää pyöristykseen. Nosta molemmat kädet oikean polven yläpuolelle. Astu vasemmalla jalalla taaksepäin. Vahva asento. Tsekkaa, että edes oleva kantapää olisi keskellä taimmaista jalkaa. Kädet nappaa tai pitenee tuolta edestä ylös. Voit jopa liittää sormenpäät yhteen. Taimainen kantapääkin voi olla ylhäällä. Sitä ei ole pakko painaa lattian kiinni. Uloshengitys, laskeudu alas. Ja sisäänhengitys, kädet nousee ylös. Ja noinkaan iso liike, että sun ei tarvitse tehdä. Kädet voi olla tossa. Näin. Tai miksi ei, kädet voisi olla tässä. Ja näin. Vielä yksi kerta. Alas ja ylös. Ylhäällä pidät kädet näin, näin tai rintakehän päällä. Sen jälkeen taimainen kantapää lähtee pumppaamaan ylös ja alas. Tehdään kolmasti kaikki tänään. Kaksi ja kolme. Sen jälkeen jätä kantapää noin puoleen väliin. Anna käsiä laskeutua polven yläpuolelle. Astu eteenpäin. Hyvä. Sisäänhengitys, avaa rintakehä ja uloshengitys, pyöristä. Ihan kevyesti kädet on polven yläpuolella. Sisään, avaa. Uloshengitys, pyöristä. Vielä kolmas kerta. Sisään,
ja ulos. Pyöristyksen jälkeen pala takaisin keskelle. Siirrä molemmat kädet vasemman polven päälle, oikea jalka astuu taaksepäin. Katso, että sulla on vahva asento taas. Edes oleva kantapää olisi kutakuinkin keskellä taimmaista jalkapohjaa. Kädet kuopasee pitkältä edestä. Eiks niin? Kämmenet oli yhdessä, hartioitten leveydellä tai rintakehän päällä. 2. Vielä 1 kerta. Noin. Nyt jätetään kädet ylös. Jos se tuntuu raskaalle, siirrä rintakehän päälle. Voi olla etuviistossa. Vähän fiilistelet. Jos se niskahartiaseutu on tosi jumissa, niin silloin mä en suosittele pitää tuolla. Helposti menee vaan enempi jumiin. Ja viimeinen kerta. Jätä kantapää puoleen väliin. Siirrä kädet takaisin polven päälle. Voit tuoda sivukautta, voit tuoda etukautta. Astu eteen. Hyvä. Ja tehdään sama. 3 kertaa. Sisään avaus. Ulos pyöristys. Avaa. Ja pyöristä. Hirveästi painetta ranteen päällä ei tarvitse olla. Sisään. Ulos pyöristyksen jälkeen. Palaa takaisin keskelle. Ja nyt koukistetaan niin paljon polvia, että saadaan sormen päät maata vasten ja kävellään taaksepäin. Hyvä. Tässä asennossa tassuttele kantapäillä ylös alas. Hyvät huokaukset. Anna pituutta kylkiin, pituutta selkään. 2. Vielä 3. Noin. Nosta molemmat kantapäät ylös ja laske polvet maata vasten. Suorista varpaat, kävele käsillä hitusen lähemmäksi kohti polvia. Sisäänhengitys avaa ja uloshengitys pyöristä. Tehdään 3 kertaa. Sisäänhengitys avaa, uloshengitys pyöristä. Hyvä. Pyöristyksen jälkeen palaa takaisin keskelle, tuo iso varpaa takana yhteen, avaa polvet kohti maton ulkoreunaa, istu taaksepäin. Ykkösvaihtoehto, painat otsan maata vasten, pysy tässä, 6 hengitystä, tai sitten asetat kyynärpäät maata vasten ja pidät pyllyn vähän korkeammalla ja otsan nyrkkien päällä. Hengitä rauhassa nenän kautta sisään, nenän kautta ulos. 1. Ja jos tuntuu, että polviin sattuu, niin muistakaa, kotona löytyy varmasti huopia. Voi kääriä mattoa pikkasen enempi polvien alle, laittaa tyynyjä. Tärkeintä on, ettei satu tai ole semmoista epämukavaa oloa. Näin tai näin. Jatka vielä pari hengitystä tässä asennossa. Sisäänhengitys avaa rintakehä. Ulos hengitys nojaa eteenpäin. Ihan ensimmäisenä tuot polvia vähän lähemmäksi toisiaan. Kävelet käsillä taaksepäin. Polvia reisiä pitkin ylöspäin. Hyvä. Ja kun pääset polviseisontaa, niin meillä on tänään 2 vaihtoehtoa, miten pystyt tässä asennossa olemaan. Pysyt joko näin polviseisonnassa, jolloin häpy työntyy vähän eteenpäin ja häntä kääntyy ihan pienesti lonkkien väliin tai ajattelet, että istuiluut juurtuu kohti lattia. Kakkosvaihtoehto, vähän haastavampi, on kääntää varpaat takana alle ja istua kantapäitten päälle. Eli valitse näistä vaihtoehdoista jompikumpi. Ja kun olet päässyt asentoon, risti sormet selän takana. Hengitä syvään sisään. Ja ulos hengitys, taita vasemmalle. Pysy. 1. 2. 3. 4. 5. 6. 7. 8. Sisään. Ylös. Ulos. Alas. 1. 2,
3, 4, 5, 6, 7, 8. Sisään, ylös, ulos. Kädet takaraivon päälle, pysy. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Sisään, ylös, ulos, alas, nyrkki työntyy kohti lattiaa. Pysy, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, nouse ylös, vapauta kädet, punnerat ylös ja tehdään sama seistä. Mä näytän selkäpuolelta. Voit ottaa aika leveän asennon, risti sormet selän takana, hengitä syvään sisään, pehmennä vähän polvia. Ulos hengitys, taita vasemmalle. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, sisään, ylös, ulos, alas. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, sisään, ylös, 2 vaihtoehtoa, ulos, alas. Annat käsien tipahtaa pään yli kohti lattiaa, miksei puolessa välissä, tai sitten sama mikä tehtiin, alhaalla. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, laske kädet, rulla ylös, vapauta kädet niskan takaa tai työnnä nyrkkiä kohti lattiaa, avaa, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, palaa keskelle, vapauta kädet, levennä asentoa, lähdetään sisään, ulos, jatka. 6 kierrosta, iso ympyrä. Suun kautta voit hengittää ulos, nenän kautta sisään. 3, 4, 5, 6. Vaihda suunta eteen. 1, 2, 3, 4, 5. Ja viimeinen kierros. Jätä alas ja avaa ylös. Jatka alas ja ylös. Ulos ja avaa. Jätä alas. Selkä pyöristyy, kädet roikkuu. Ja sieltä nostat kädet vyötäisille, hengität sisään. Ja ulos hengitys, rulla pyöreällä selällä ylös. Kavenna pikkusen asento. Käännä vasemman jalan varpaat alle. Käännytään näin päin. Eli vasemman jalan varpaat kääntyy alle. Ja pieni auki kiertopolve. Vahva oikea jalka. Nosta jalka polven alapuolelle ja siirrä kädet rintakehän päälle. Ajattelet, että nostat oikean nivusen tyvestä vähän itseesi ylöspäin. Oikein kaunis ryhti kylkiin, niskaan, kaularankaan. Päälaki nousee ylöspäin kohti taivasta ja kun olet valmis, nosta kädet ylös kohti taivasta. Tässä sama homma. Hartioitten leveydellä, kämmenet yhdessä, rintakehän päällä. Pysy. 6 hengitystä. Hitaasti annat käsien laskeutua rintakehän päälle.
päivä. Tästä asennosta, kun oot tasapainoliikkeessä Virkshasanassa, niin koita kääntää sun silmät oikealta vasemmalle niin nopeasti kuin sä pystyt. Nyt lähtee tasapaino jo. Jos edelleen pysyt tasapainossa, niin koita kääntää pää. 3. Ja vielä. Noin. Pala keskelle. Hyvä. Ja annat sit jalan laskeutua alas. Vapautat kädet. Ja tehdään pieni venytys. Eli tuo sun oikea nilkka vasemman polven päälle. Ja hetkeksi vaan tuut pakaravenytykseen. Ennen kuin vaihdetaan toinen puoli. Näin. Vapautat asennon ja sama jalka oikein, jalan varpaat kääntyy alle tai vaihdetaan toinen puoli, mutta jatketaan samalla puolella. Käännä pieni auki kierto polven ja nosta jalkapohja polven alapuolelle pohjetta vasten. Täältä pieni nosto ylöspäin nivusesta, ajattelet pumpataan vähän ilmaa. Sen jälkeen kädet rintakehän päälle, pituus kylkiin, selkää. Täältä noste ylöspäin. Hartiat alhaalla. Ja kun tasapaino pysyy, niin hitaasti lähdet nostamaan vielä. Käsi ylöspäin, jos se tuntuu hankalalle tai hartiat se joutuu jumittaa, niin miksei tuolla. Tässä. Ja ollaan 6 hengitystä. Hitaasti annat käsiä laskeutua. Ensiksi siirrät silmät niin oikealle, vasemmalle, oikealle, vasemmalle. Tasapaino pysyy keskelle. Okei. Ja pää. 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 Vielä. Noin. Keskelle. Vapauta. Laske. Noin. Ja pikku venytys. Vaihda jalka. Vasen. Nilkka nousee oikein polven yläpuolelle. Pieni venytys, pysy. Huokase, jos tuntuu, että kaipaa semmoisen syvemmän huoahduksen. Näin. Ja vapauta. Ennen kuin lähdetään seuraavalle kierrokselle, niin tee vielä lantiolle pienet pyöritykset. Kädet vyötäisillä, iso ympyrä. Saadaan vähän liikettä lantion seutuun. 2, 3. Vaihda suunta. Noin. Täydellistä. Ja palaa takaisin keskelle. Ja astuta uudestaan maton etureunaan ja lähdetään tekemään vielä toinen kierros. Tadasana, perusasento. Aina voit tässä vähän keinutella ja hakea sitä hyvää ryhtiä. Noin, nostetta kylkiin. Hyvä ydintuki. Massu vähän sisään. Levität jalkapohjaa. Näin. Ja tuot kämmenet rintakehän päälle. Lähdetään 3:lla. Sisään hengitys. Avaat vähän suuta ja sanot. Vielä 2 kertaa. Sisään. Pieni sihinä kurkun päästä. Sisään. Tämän jälkeen annat käsien laskeutua. Nostat kädet kylkien päälle. Kylkiluitten päälle. Hengitä 3:sti kylkiin. Nenän kautta sisään. Nenän kautta ulos. Vielä 3. Annat käsiä laskeutua. Nostat kädet rintakehän päälle. Hartiat pysyy rentoina. Ja lähdetään sisään hengitys ylös.
Ulos, alas. Vielä kahdesti. Sisään. Ulos. Sisään. Ulos. Nyt jätä kädet ylös. Sisään. Ulos hengitys, taivuta eteen alas. Saat laskeutua ihan alas asti nilkkojen päälle tai polven alapuolelle. Jos tuntuu, että kaipaat vähän leveämmän asennon, niin muista, että sä saat pitää lantionlevyisen tai vähän jopa leveämmän asennon. Sisään hengitys, koita vähän suoristaa, pidentä hamstringeja ja ulos hengitys pyöristä. Jos tuntuu, että haluat oikein venyttää kunnolla, niin miksei ashtanga-tyylisesti isovarpaasta kiinni ja pidät suoristuksessa jalat koko ajan, vähän vedät siellä samanaikaisesti. Tee vielä kerta. Sisäänhengitys, avaat ja joko suoristus tai pyöristys. Vielä yksi kerta. Sisään, avaa ja ulos. Jää alas. Nyt oot täällä näin. Tästä asennosta koukistat niin paljon polvia, että saat asetettua sormenpäät maata vasten. Ja astu itse asiassa vasemmalla jalalla taaksepäin. Ja tee pienen pienet nökötykset. Yksi, kaksi. Jos tää tuntuu nyt liian haastavalle, tää voi olla tosi syvä asento, niin miksi ei? Näin. Et muista, että me voidaan aina vähän helpottaa sen sijaan, että on sille, että kurjassa olotilassa, niin muista, että sä voit ottaa vähän iisimmän vaihtoehdon, jos niikseen tulee. Jatkat vielä muutaman nökötyksen. Ja tästä asennosta vaihdat toisen puolen näin ja näin. Tai sitten vähän helpotettu versio, oltiin täällä, astut ja jatkat nökötystä. Huokailet, hengähtelet ja mä näytän molemmat versiot, vähän helpotetumpi ja lisää haastetta. No. Tästä asennosta tuut alaspäin katsovan koiraan, tassuttelet paikallas tai sitten, jos olit täällä tekemässä liikettä, pysäytä, astu eteen. Koukista niin paljon, että saat sormenpäät lattialle ja kävelet taaksepäin. Nyt ollaan molemmat samassa asennossa. Eli kantapäät nousee ja laskeutuu. Pidennys kylkiin, pidennys selkään. Pysäytä liike. Nosta kantapäät ylös ja laske polvet maata vasten. Suorista varpaat. Kyynärpää, kyynärpää, käsi, käsi. Jatka vielä. Yksi kierros. Kyynärpää, kyynärpää, noin, noin. Ja nyt jäädään alas. Hyvä. Tässä asennossa niin ainoa, mitä mä haluaisin, että kiinnitätte vähän huomiota, niin ei olla näin siellä. Eli ei roikuta olkanivelen päällä ja selkä olisi kannattelematta. Eli olkanivelestä hartiasta pienet työntö, kyynärpää työntyy kohti lattiaa. Hyvä kannatus tänne lihaksiin. Ja toinen on, että tämä ei lönksy, eikö niin, vaan pieni imu täältä. Voit ajatella, että täällä olisi lanka, mikä nostaa ylöspäin. Tai sitten sä ajattelet, että sä imet vähän vatsaa kohti selkärankaa. Vasemman jalan varpaat kääntyy maata vasten ja vasen jalka suoristuu. Nosta vasen polvi tai sääri ylös ja sit sä piirrät ympyrän. Yksi, kaksi, kolme, neljä, viisi, kuusi. Jätä alas, koukista polvi, avaa sivulle. Yksi, kaksi,
6. Jätä alas. Tuo isovarpaat yhteen, polvet kohti maton ulkoreuna. Suoristat joko kädet näin tai sitten nyrkit päällekkäin. Pylly ylhäällä, lepäät 6 hengitystä. Jos haluat pysyä pienessä liikkeessä, voit keinutella tässä pyllyä puolelta toiselle ja alhaalla pysyt ihan vaan paikallasi. Sisäänhengitys, ava rintakehän, uloshengitys, nojaa uudelleen alas. Tuo polvia lähemmäksi. Taas hyvä kan, no, jees, jees. Alle, koukistus ja ympyrä. Oikein semmoinen nätti ojennus. 4, 5, 6, alhaalla, noin, sivulle, 1. Muista hengittää, 2. Vielä 2 jäljellä. Koitat jaksaa. Noin. Ja sit sä pääset lepäämään. Hyvä. Isovarpaat yhteen, polvet kohti maton ulkoreunaa. Suoristus. Tai nyrkit päällekkäin. Heijaus. Tai pysyt paikalla. Saat valita vaihtoehtoja. Nautiskele vielä 5 syvää hengitystä. Kaikessa rauhassa. Lanneranka alaselkä pyöristyy. Selkä pitenee. Rauhoittuu. Kulmakarvojen välissä oleva tila rentoutuu. Sisäänhengitys, rintakehä avautuu. Uloshengitys. Nojaat eteenpäin. Tuot polvia vähän lähemmäksi. Näin. Ja kävele taaksepäin. Edelleen voit valita, kumpi asento tuntuu kivemmalle. Joko varpaat alle käännettyinä tai varpaat suorana. Mutta ei istuta alas nyt laisinkaan. Tehdään pieni sarja polviseisonnassa. Sisäänhengitys, kädet nousee sivukautta ylös. Uloshengitys, vasen laske. Sisäänhengitys ylös. Uloshengitys, oikea laskeutuu. Sisäänhengitys ylös. Uloshengitys, taita eteen. Sisäänhengitys ylös. Uloshengitys, pieni taakse taivutus. Sisään palaa keskelle. Uloshengitys, taita eteen. Sisään ylös. Ulos, kädet laskeutuu sivukaan. Tehdään vielä 2 kierrosta. Jos tuntuu tosi pahalle, niin nouse seisomaan. Jos polvet ei kestä, nouse seisomaan. Pystyt tekemään lantion levyisessä asennossa hyvin. Ulos alas. Sisään ylös. Ulos alas. Sisään ylös. Ulos taakse. Sisään keskelle. Ulos alas. Sisään ylös, ulos laskeudu. Viimeinen kierros, sisään. Ulos. Ulos. Sisään. Ulos. Sisään. Sisään, ulos,
ja alas. Hyvä. Istutaan. Suoristetaan jalat eteenpäin. Ja tässä vaiheessa voit myös laittaa pyllyn alle pienen korokkeen tarvittaessa. Mulla on tää huopa. Mä vetäsen sen tonne istuiluiden alapuolelle. Jalat suoristuu. Voit pitää pienen raon jalkojen välissä. Nosta. Nosta. Asettelet mukavasti itsesi hyvään asentoon. Kantapäät työntyy eteenpäin, varpaat nousee ylöspäin kohti taivasta. Kädet joko kevyesti polven alapuolella, ei tarvitse hirmuisesti painaa, nilkkojen päälle. Miksei kotona, jos on sukka vaikka, niin sit laittaa sukan tuolta jalkapohjien ympäriltä. Tai jos saat kiinni jalan ulkoreunasta tai isovarpaasta etusormi, keskisormi, peukkuote, niin tee se. Sisäänhengitys avaat rintakehän. Ja uloshengitys, taitat alas. Selkä saa olla pyöreänä. Tai sitten jos tuntuu, että haluat pitää selän suorana, niin ok, saat valita tässäkin asennossa nyt. Kumpi miellyttää enemmän. Ja ollaan eteen taivutuksessa 6 hengitystä. Sisäänhengitys, rintakehä avautuu. Uloshengitys, lannerangasta käsin, alaselästä käsin, peruuta taaksepäin. Nostetaan vasen polvi rintakehä vasten. Otat pienen halausotteen tai otteen polven alapuolelta ja siirrä vasen käsi selän taakse. Voit jäykistää sormenpää tai sit voit käyttää esimerkiksi joogatiiltä tai kirjoja kotona kämmenen alapuolella. Oikea kantapää työntyy eteenpäin, varpaat nousee kohti taivasta. Pieni veto. Jos haluat mennä vähän pidemmälle, niin voit jopa työntää kyynärpäällä itseäsi vähän enemmän kiertoon. Ja kun oot saanut käännettyä myös kaularangan niskan mukana, niin tee kerran katseen kääntö eteenpäin ja palaa sitten omaan ääriasentoon. Ja pysytään asennossa 6 hengitystä. Koita rentouttaa kasvot, päänahka. Jos niskan kanssa on ongelmia, niin riittää hyvin katseen kääntö ihan vaan polven suuntaisesti sivulle. 5 ja 6. Katse kääntyy suoraan eteenpäin. Käsi seuraa. Risti sormet vasemman polven alapuolelta. Pieni noste ylöspäin. Pidennys rankaan. Tasapainotus rankaan. Hyvä. Ja sen jälkeen rentoutat, avaat polven sivulle auki. Nosta pohjetta pikkasen ylöspäin ja tullaan Janusirsasana. Tässä asennossa mulla on esimerkiksi polven kanssa pieni vamma, niin mä en tykkää pitää polvea ihan alhaalla, vaikka se sinne meneekin. Niin tässä asennossa mä nappaan mulle mukaan tiilen, joogatiilen. Ja jos teillä nyt ei tällaista kotota löydy, niin yhtä hyvin käy kirja, yhtä hyvin käy tyyny, sohvatyyny. Eli mitä tahansa sinne polven alle tukemaan, että siihen ei tule kipua tai satu millään tavalla. Kun olet nostanut sen pohkeen vähän ylös, kääntänyt polven auki kiertoon, niin käännä sun rintakehä suoraan eteenpäin. Tässäkin asennossa aina nostella näitä istuinkyhmyjä esille. Tehdään pienet nökötykset. Sormenpäät voi tulla lattialle. Niinkään mä en suosittele tästä polven alapuolelta painamista, että mieluummin pidätte täällä tai kädet vaikka tuolla vyötäisillä. Jos on tosi notkee, niin mikset pidä jalkaterästä kiinni. Näin. Hyvä. Jätä vähän ylemmäs. Vasen käsi siirtyy oikean säären
oikealle puolelle. Tai jos sä saat jalan ulkoreunasta kiinni, niin voit ottaa myös pikkurillin tai pikkuvarpaan alapuolelta otteen. Valitse, löydä se, miksei täällä ylempänäkin. Ja sitten sen jälkeen oikea käsi kiertyy ylöspäin. Tässä on sama juttu, että jos niskan kanssa on ongelmia tai kaularangassa on paljon kulumaa, niin älä turhaan käännä päätä ihan ääriasentoon, vaan jätät katseen mieluusti vähän sivusuuntaisesti. Jos tämä hartia on tosi jumissa, niin ei tarvitse kättä edes nostaa ylöspäin. Siirrä käsi vyötäisille ja sitten teet kierron. Tässäkin asennossa katse kääntyy kerran eteenpäin ja sen jälkeen palaat takaisin omaan ääriasentoon ja pysy 6 hengitystä. Taimainen käsi sujahtaa kainalon alta. Sisäänhengitys avaa, uloshengitys, meet omaan ääriasentoon. Onko se tämä, tämä, tämä? Saat valita. Ajattelet, jalan etupuoli imeytyy ylöspäin ja täältä takaa sä työnnät kantapäätä eteenpäin. Ja pysyt 6 hengitystä rauhaksi, lepäilet omassa ääriasennossa. Sisäänhengitys, rintakehä avautuu. Uloshengitys, lannerangasta käsin. Pyöreillä selällä peruuta taaksepäin. Hyvä. Rakenna ranka. Nosta polvi ylös. Hyvä pidennys väliin. Tasapainotus. Leveä rintakehä, leveä selkä. Niska on pitkänä. Hyvä. Ja sitten me ollaan valmiita toiselle puolelle. Annat jalan, vasemman jalan suoristua. Voit nappaa istuiluut esille. Aina korjata sen oman asennon ennen kuin lähdetään toiselle puolelle. Polvi nousee. Halausote polven alapuolelta. Tai miksei kyynärpää voi työntää. Nyt kun mulla on tää tiili tässä näin, niin mä siirrän sen tonne selän taakse, niin näette myös tämän vaihtoehdon, missä voit pitää tiiltä sun käden alapuolella. Ja lähdetään kiertoon. Ja omassa ääriasennossa, niin käännä katse kerran eteenpäin. Ja sit palaat siihen, missä tuntuu vielä siedettävälle. Nyt on aika hyvä. Täällä vasen kantapää työntyy eteenpäin. Varpaat sojottaa ylöspäin ja hengittele 6 hengitystä. Aina voit tehdä sen kierron kaularangalla, jos tuntuu, että siellä ei oikein energia virtaa tai se on jumissa. Niin pienen pieni liike aina helpottaa asennossa olemista. Hyvä. Tästä asennosta katse kääntyy, torso seuraa, aina pidennys välissä ennen kuin lähdetään toiselle puolelle. Noin. Ja sitten polvi avautuu sivulle, pohje nousee ylös, jalkapohja asettautuu, reittä vasten, polven alle tuki, noin, ja nökötys oli tässä. 6 kertaa täällä. Jalkaterästä kiinni. Vähän aina haastat itseäsi pikkasen syvemmälle. Nyt saat mennä sisäänhengityksellä tai uloshengityksellä alas. Voit itse valita. Jätä ylös. Ja oikea käsi kiertyy säären vierelle. Ottaa jalkapöydästä kiinni. Käsi joko vyötäisille tai peukku nousee ylöspäin. Sä saat täältä massua hyvän kierron. Tästä tulee meidän rintarankaa kierto. Plus, että sieltä tulee kaularankaa kierto, jos me käännetään tuonne pitkälle taakse. Mutta on se tässä puolessa välissäkin. Ja kerran voit aina kääntää katseen eteenpäin ja takaisin oman ääriasentoon. Pysy 6 hengitystä.
Käsi sujahtaa kainalon alta. Eteen taivutukseen. Sisään ylös, ulos, alas. Oma ääriasento, missä haluat levätä. Kantapää työntyy. Pysy. Yksi. Aina sisään ja ulos hengitys on yksi kierros. Kaksi. Kolme. Neljä. Viisi. Kuusi. Sisään hengitys avaa. Ulos hengitys lannerangasta täältä näin. Lähde työntää rakentamaan. Noin. Hyvä. Nosta polvi ylös. Huolella tehdä loppuun. Risti. Noste. Sellainen röyhistys. Rintakehä leveä, selkä leveä. Hyvä. Ja vapauta suorista. Haastetaan pienesti kehoa ennen kuin mennään lattialle. Kämmenet tulee selän taakse, sormet itseä kohti. Mä siirryn pikkasen eteenpäin. Ja sulla voi olla kädet itseä kohti. Sulla voi olla kädet sivuttain tai taaksepäin. Eli vähän katso, että mikä näistä asennoista tuntuu hyvälle. Kyynärpäät voi olla pikkusen pehmeät. Ja tästä asennosta nosta pölly ylös. Pää. Mitä me tehdään tämän pään kanssa? Se voi olla näin ylhäällä. Tai sitten jos sä haluat, niin taittaa sen. Tää on ok vielä. Mut nyt kuulette mun äänestäkin, että tää ei oikein ehkä miellyttävin asento olla. Eli me ei roikoteta koskaan meidän päätä ihan tuolla alhaalla. Ja varsinkin jos meidän ääni menee tommoseksi akuankaksi tai sä et pysty kunnolla enää nialaseen, etkä sä pysty kunnolla. Täällä asennossa, jos yrittää nialasta, niin ei tunnu kivalle. Niin muistakaa aina se hyvä asento. No, riittää. Ollaan oltu 6. Pyöristä. Voit pyörittää hetken. Antaa semmoisen lepotuokion. Me toistetaan 3. toi. Pieni silta, pöytä. Palaa takaisin keskelle. Siirrä kädet selän taakse. Nosto. 6 hengitystä omassa ääriasennossa. Avaa kivasti meidän hartia, olkanivel, seutua, lavan liikkuvuutta, rintakehä. Avautuu taakse, pieni taakse taivutus. Vähän ylemmäs voit koittaa nostaa pyllyä. Ja sitten laskeudut alas. Lepo. Vähän päätä kumartaa alaspäin. Miksei ihan mee otsakämmeniä vasten. Varsinkin jos verensokeri on alhaalla, niin voi olla, että tarvitsee päälle pienen nojan välissä. Yleensä mulla on nyrkkisääntönä se, että sit kun rauhoittuu, että ei enää niinku ole kierroksia päällä, niin sit voi lähteä taas tekemään uudestaan asanan. Nosto. Pysytään niin kauan kuin jaksat tai 6 hengitystä. Sisään ja ulos on 1. Ja viimeinen. Laskeudu alas. Vapauta. Pyöristä. Hengähdä. Noin. Palaa takaisin keskelle. Ja asettaudutaan vatsalihasten avulla selin makuulle.
Voit vetää tässä vaiheessa huovan kehon päälle, jos haluat. Voit laittaa myös tyynyn takaraivon alapuolelle. Pikkusen astut eteenpäin ja rullaat vatsalihasten avulla selin makuulle. Noin. Kun asettaudutaan selinmakuulle, niin sä voit pitää polvet ylöspäin kohti taivasta. Sä voit painaa polvet yhteen ja kävellä jalkapohjilla kohti maton ulkoreunaa. Pysy tässä asennossa tai sitten suorista oikea, suorista vasen. Käännä kämmenseljät lattiaan, kämmenet ylöspäin kohti taivasta, shavasana, kuolleen miehen asento. Nilkat saa lepsähtää vähän sivulle. Hartiat rentoutuu. Korvien takaa tai iho rentoutuu. Päänahka rentoutuu. Alavatsa on pehmeä. Pehmeä ja pullea oikeastaan. Oikein, että sun on helppo hengittää, Buddha-beli. Se on se meidän Tantien, kiinalaisen lääketieteen mukaan voiman eliksiirin pesä. Oikein pullea ja iso rento vatsa, Buddha-beli. Polven takaosa vapautuu jännityksistä, samoin jalkapohjissa olevat luukut avautuu ylöspäin. Ylhäältä alaspäin keho huuhtoutuu. Kaikki harmaudet, jännitykset, tukokset valuu syvälle maan. Uumeni. Ajattelet, että seisot suihkulähteen. Tai vesiputouksen. Suihkulähde ei ole niin kiva kuin vesiputous. Että sä oot lämpimän vesiputouksen alla ja se ropisee hartioihin tai pään päälle kevyesti ja sun kehon ympärillä oleva tila puhdistuu, kirkastuu, voimistuu, vahvistuu myös kehon sisällä. Ollaan liikutettu energiaa ja nyt me huuhdotaan. Kaikki semmoinen, mitä me ei haluta kantaa mukana, niin pois. Rentoutat molempien käsien peukalot, etusormet, keskisormet, nimettömät ja pikkurillit. Kämmenet, kämmenseljät, käsivarret, kyynärpäähän, kyynärpäästä hartia, lavat. Pitkät selkälihakset kallon pohjasta juuresta kohti ristiselkää, alaselkää, rentoutuu, rentoutuu, rentoutuu. Nivuset, etureidet, takareidet, pohkeet, jalkapöytä, isot varpaat, toiset, kolmannet, neljännet ja viidennet varpaat rentoutuu, rentoutuu, rentoutuu. Alavatsa, sukuelimet, kyljet, kainalosta lonkkaan, kylkiluut, kylkiluiden välissä olevat pienet lihakset, oikea solisluu, vasen solisluu, kaularanka, niska, takaraivo, päälaki, rentoutuu, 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 otsa, kulmakarva, silmäluomet, jopa silmäripset, silmien ympärillä olevat lihakset, korvien takaa tai iho,
nenävarsi, poskipäät, leualuut, kaulan, iho, korvan alapuolelta, solisluihin asti, rentoutuu. Ylähuulen yläpuolelta iho, alahuulen alapuolelta iho. Ikenet, hampaat ja lopuksi myös kieli rentoutuu. Hetkeksi unohdat, kuka olet, mistä olet tulossa, minne olet menossa. Hetkeen ei ole aikaa eikä paikkaa. Tyhjyys, avaruus, ajatuksettomuus. Vapaus, oleminen, tasapaino, harmonia. Todella pehmeästi ja hitaasti lähde hengittämään keuhkojen yläosaan siten, että rintakehä nousee ja laskeutuu. Jos tuntuu, että alaselkä väsyy, niin tässä vaiheessa on ihan ok nostaa polvet ylös ja painaa esimerkiksi polvet yhteen. Jos haluat edelleen pitää jalat suorana, niin jatkat vaan, hengität keuhkojen yläosaan siten, että rintakehä nousee, täyttyy. Laajenee. Ulos hengitys, rintakehä laskeutuu. Tee tämä vielä kertaalleen. Seuraavan uloshengityksen päätteeksi, jos sinulla olit jalat suorana ja jalkojen välissä on pieni rako, niin tuo jalkaterät nyt ihan yhteen. Joko polvet koukussa tai jalat suorana, saat valita. Kumpikin on hyvä vaihtoehto. Aseta lanneranka alaselkä mukavasti maata vasten. Ota oikealla kädellä vasemmasta ranteesta kiinni ja käännä vasen kämmen kohti takaseinää. Ja tee hyvä pidennys kylkiin ja selkärankaan. Litistä vähän vatsaa, voit jopa painaa selkää kohti lattiaa. Jos jalat ovat suorana, niin työnnä kantapäitä eteenpäin varpaiden kohdistuessa taivasta kohden. Vaihda toisinpäin. Anna käsiä laskeutua. Otat vasemmalla kädellä oikeasta ranteesta kiinni, käännät oikean kämmenen kohti takaseinää, teet hyvän pidennyksen, venytyksen. Noin. Ja jälkeen sana käsien laskeutua rauhassa. Joko sivut auttaako tai kehon keskilinjaa pitkin. Nostetaan oikea polvi rintakehän päälle, nostetaan vasen polvi rintakehän päälle. Ota polven alapuolelta kiinni ja lähdet tekemään pienet ympyrät
hierotaan alaselkä, palautetaan huomio ja tietoisuus tähän aikaan ja paikkaan. Tuu tietoiseksi huoneesta, jossa olet, tavaroista, elämästä ympärillä, kehosta, ihosta, ihon ääri, viivoista, omasta hengityksestä. Syvät, hyvät huokaukset ja vaihda toinen suunta. Muista pyörittää molempiin suuntiin. Sellainen 5 kertaa riittää oikein hyvin. Palaa takaisin keskelle. Polvet pysyvät rintakehän päällä ja pyöristä selkä. Jos tuntuu jostain syystä siltä, että et halua vielä nostaa päätä ylöspäin, niin pidät takaraivo maata vasten ja vedät vaan kevyesti vähän polvia kohti massua. Kunhan saat lanerankaa alaselkään kivan pyöristyksen. Näin. Laskeudu alas ja voit asettaa jalkapohjat maata vasten. Meillä on nyt 2 vaihtoehtoa, eli voit kääntyä sun kyljelle. Tämä on ehkä teille, kello on matala verenpaine tai muutenkaan ette halua liikkua kovin nopeasti. Et tykkää rauhassa edetä ja ottaa oman aikansa siirtymiin ja asioiden tekemiseen ja toteuttamiseen. Ja sitten osa teistä, niin olette vikkeliä ja nopeita liikkeissänne, niin saatte olla mun tunneilla semmoinen temperamentti ja semmoinen energia kuin ootte. Eli joko oot nyt siellä kylkiasennossa shantisti vielä vähän aikaa ihan vaan oleilemassa ja osa saattaa olla selinmakuulla ja sitten semmoiset duraselit, niin hup, te nousette sieltä pienellä kiepsahduksella ylös. Aina on hyvä silti pitää pikkasen pää kumarassa ennen kuin lähtee etenemään. Et pieni semmoinen kumarrus. Ja oot kylkiasennus, oot selinmakuulla, sä saat hyvin vielä 5 minuuttia, 10 minuuttia tehdä loppurentoutusta. Jos on niin, että pitää päivää jatkaa ja hommia toimittaa, niin ota ristiistunta-asento tai sitten tämmöinen asento, missä mä esimerkiksi nyt oon, että toinen jalkapohja on reittä vasten. Tässä voi laittaa myös pyllyn alle pienen korokkeen. Ja päätetään tänään vaikka teidän kanssa, ketkä olette nyt noussut sieltä ylös, niin harjoitus yhdessä. Ja ammennetaan kolmasti kaikki se hyvä, mitä harjoituksella ollaan saatu. Niin sisäänhengitys, uloshengitys, alas. Kolmasti ammennetaan kaikki se hyvä, mitä harjoituksella ollaan saatu. Sisäänhengitys, ylös, ulos, alas. Ollaan kiitollisia siitä, että hengitetään. Ollaan kiitollisia siitä, että ollaan terveitä. Ollaan kiitollisia siitä, että ollaan elossa. Kämmenet jää rintakehän päälle. Sulje pieneksi hetkeksi silmät.